experience the cave. The cave. The cave. Matteus Lähdesmäki vastaa Roman Dick. Kavereilla on pituutta saman verran ja painoa saman verran. Aika tasaisia ottelijoita. Reachia on Roman Dickille pikkasen enemmän, mikä saattaa aiheuttaa Lähdesmäelle tietysti pikkasen pystyottelussa ongelmia. Hyvä yleisö. On tullut aika illan toisen pääottelun. Sitä ennen ilmoitan teille, että tämä marraskuinen flunssakausi on äänityöläisille riskialtista aikaa ja haluaisin kiittää urhoollista kehäkuuluttajamme Veli-Matti Viitasta. Lupaan tehdä parhaani täyttääkseni nämä valtaisat saappaat loppuillan ajan. Pidemmittä puheitta. Seuraava ottelu on ottelu, jonka tarjoaa Job Services Finland. Me välitämme menestystarinoita. Ottelu käydään painoluokassa 68 kiloa ja kehätuomarina toimii Asse Hokkanen. Hyvä yleisö siniseen kulmaan. Ladies and gentlemen to the blue corner from Czech Republic, Roman Dick! Sieltä tulee Roman Dick häkkiin ja kovan näköisessä kunnossa on kaveri näin ulkoiselta hapitukselta. Pitkä raamikas, lihaksikas, melkoisen vähissä rasvoissa ja selkeästi päättäväisen ja valmiin oloinen kohtaamaan kokenut Lähdesmäki. Joo, hyvä kuntoisen näköinen nuori, varmasti nälkäinen ja tässä on tarjolla hei aika hyvä. Kumminkin päänahka tohon kokemukseen nähden, että 5-0 lista ja vastas on yksi tämänhetkisistä aktiivisista ottelijoista niitä kokeneempia taas, mitä on, että tarjolla Suomesta. Punaiseen kulmaan saapuu suomalaisottelija Hyvinkäältä. Team East Frontia edustava Matteus Lähdesmäki. Aika tunteikkaalla sisääntulolla tulee Matteus Lähdesmäki ja
Mattias on tosiaan asuu nykyään Hyvinkäällä ja treenaa tuossa meidän salilla RS Sport Clubilla. Siellä hänen broidinsa Mikael Lähdesmäki näyttää olevan huoltojoukoissa. Pikkasen olisin Soottolahden legendaarista Tero Toivasta vielä kaivannut tuohon Mattiuksen taustajoukkoihin, mutta Tero ei nyt näköjään sitten päässyt mukaan. Joo, tähän piti tullakin, että ilmeisesti nykyään vaikuttaa Hyvinkäällä, mutta kyse on lahtelaisista kaverista ja sieltä varmaan tännekin kulttuuritalolle on tullut aika iso panilauma, niin kuin äänestä voi päätellä. Epäilemättä, joo. Oman aikakauteni ottelijoita Matteus Lähdesmäki jotenkin sykähdyttää kyllä tämä hetki, että hän kiipeää takas häkkiin. Sinisessä kulmassa tsekkiläisottelija painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 68,1 kiloa. Hänellä on tahraton ammattilaissaldo, 5 voittoa eikä ainoatakaan tappiota. Hän edustaa J-Man MMA Fighting Systemsia Tšekin tasavallasta. Hyvä yleisö, Roman Dick! Hyvä yleisö, punaiseen kulmaan saapunut suomalaisottelija painoi eilen 68,5 kiloa. Tämän ottelijan ammattilaissaldo on 13 voittoa, 9 tappiota ja 3 tasapeliä. Hän edustaa Team Eastfrontia Hyvinkäältä. Showton kaksinkertainen Euroopan mestari Matteus Lähdesmäki! Joo, melkoinen porukka on tullut Matteusta kannustamaan. Kyllä täällä yleisö repee niin kuin Appakin matsissa, kun Matteuksen nimi pistetään ilmoille. Kyllä, siinä vielä tuomarilta viimeiset ohjeet. Veikkaan, että Matteus ei niitä hirveästi tarvitse tuolla kokemuksella. Nyt nähdään, minkälainen nuori mies on vastassa. Joo, itse varmaan vaikuttaa kyllä Roman Dick ja varmasti haluaa lähteä hakemaan päänahkaa kyllä, koska Matteuksen lista on hyvä hänelle ja kaveri on 5-0 tahdottomalla rekordilla, niin ihan varmasti haluaa tästäkin matsista voittaa. Siinä terävä alapotku Matteukselta tähän erän alkuun. Selkeästi ulottuvammalta näyttää nyt Roman Dick, pitkät kädet. Matteus hyvin potkassut kumminkin pari kertaa nyt tonne etujalan jalkaan. Joo, ei ole päässyt vielä Roman Dick kertaakaan osumaan Matteukset. Hyvin tarkasti Matteus pikkasen liikauttaa päätään taaksepäin noiden lyöntiältä ja kuittailee itse noilla hyvillä alapotkuilla. Kyllä neljäs vahva alapotku, 5. Jossain vaiheessa noikin rupeaa tuntuu. Aivan varmasti. Vähän näyttää Roman Dignan jättämään tuota takakäden suoraan lyöntiin, niin piippuu. Ei lyö sitä loppuun asti. Olisi ollut muutaman kerran tosiaan mahdollisuus vetää ihan perille asti, mutta Ei ehkä halua lähteä, kun pelkää ja uskoo sitä Matteuksen kaatoa varmaan, niin ei ehkä lähde ihan sitten loppuun asti viemään. Nyt muutama. No ja sieltähän se kaato sitten tulikin. Hieno kaato. Se oli hyvin ajoitettu. Katso tarkasti sen, että kun Roma lähtee vähänkään enemmän tulee päälle, niin sitten viedään mies tontti. Siinä on sivukuristuksen paikka kohta Matteukselle. Ei, nyt vähän Roma itsekin siirteli kättää pois sieltä. Tää on Matteuksen heiniä ja vaikka tuossa mainostin aikaisemmin, että Matteus on hyvä lyhymän alta, mutta hän on myös hyvä ground and poundin kaveri, siis lyhymän päätä. Hän, niin kuin Anton sanoi, niin on sitä vilpitöntä sattumisen iloa kyllä välillä tuossa Matteuksen tekemässä. Nyt lähtee hakemaan kimuraa. Itse toisin tässä kohtaa painon vahvasti tuohon kaverin päälle. Näin, ja siitä lähtisin rullaasta, niin sen ei pääsisi liikkumaan karkuun ja se käsi jäisi siihen vapaaksi. Nyt Matteus lähtee tuot pystystä sitä repimään. Hyvin otti sitten selän, kun totesi, että käsi ei ollut tarjolla. Tällä hetkellä siellä on kuristustiukalla ja siihen se tulee. Oi. Se oli hieno matsi Matteukselta. Hieno voitto, hei. Tyylikäs lopetus matossa. Pitkä ottelutauon jälkeen mies tulee näyttää nuorelle nousevalle leijonalle, että kyllä täällä vielä osataan. Hieno matsi. Joo, ja hei, tsekkiläinen kaveri niin on pettynyt tähän lopputulokseen. Se on niinku
kyllä toi Matteus on vielä ottelija, hei. On, on. Ihan ehdottomasti. Ei sovi laskea enää sitäkään pois tästä kuviosta. Tervetuloa takaisin. Tervetuloa rosteriin. Mä oon ollut tosi pitkään tyytyväinen tietysti, kun Matteus on meidän salilla treenannut ja kokenut kaveri ja hyvä ottelija. Tiesin tietysti hänen kykynsä kyllä sieltä, niin se on arvokasta kokemusta koko salille. Hyvä yleisö, ottelu ratkeaa ensimmäisessä erässä ajassa 2 minuuttia 21 sekuntia takakuristuksella. Ladies and gentlemen, the winner from the red corner in the first round in the time 2:21, Matteus Lähdesmäki! No niin, Matteus on melko iloisena heittää siitä sponsorinsa lippalakikin katsomoon. Ja kyllä siinä varmaan iso apina pudotettiin harteilta. Kyllä se noin pitkän tauon jälkeen vaan jännittää ja ei niin helppo paikka nousta tuonne häkkiin. Joo, varmasti jännittää ja kuuluukin jännittää, että silloin sä oot valmis ottelemaan, kun sulla on vähän jännitystä siinä kropassa. Että tässä hidastuksessa näkee, kuinka hienosti, niin Matteus se käden sinne uitti sinne kaula alle. Oliko se olkoon Matteus Lähdesmäki? Oli aika vakuuttava ensimmäinen erä pitkän tauon jälkeen. Miltä se tuntui? No. Kiitoksia kaikille, että olette paikalla. Lähdetään siitä. Ja en oikeastaan ikinä renannut niin hyvin kuin tähän otteluun. Hieno palata kehään ja jos on ne halu, niin eikä mä uudestaan tule, jos te tykkäsitte vielä. Niin. On ne halu kyllä. Laitatko kättä päälle? No, neuvotellaan vielä. Suuret kiitokset Matteus Lähdesmäki. Se oli comeback, mitä kaikki osasivat odottaa. Joo, aika tunteellisena on Matteus tuossa, niin kuin jo oli häkkiin tullessa ja nyt myöskin. Niistä ajoista, kun Mikaelin kanssa paljon treenattiin, niin hän on pikkasen ottanut nyt kyllä punttia siihen päälle, että ei ehkä ihan samassa sarjassa enää olla kumpikaan kuin silloin. On ne siinä jo leipoo uutta sopimustakin Matteuksen kanssa, että ehkä hänet nähdään uudestaan sitten Keitsin illassa. Mut ilmeisesti jotain siinä oli vielä sellaista, mitä pitää tehdä. Joo, pikku yksityiskohdat pitää vielä hioa. You are about to experience the cave.